Hyvää päivää Interest TV:n katsojat. Puhutaan tällä videolla analyytikko Antti Viljakaisen kanssa metsäyhtiöiden tuloskaudesta, miten suomalaisyhtiöllä oikein meni viimeinen vuosineljännes ja luodaan sitten katseita tähän vuoteen ja pidemmälle tulevaisuuteen, sillä yhtiöt ovat monessa määrin edelleen investointivaiheessa. Niin Antti, metsäyhtiöiden tuloskausi, näin urheilutermein kysyttynä, millainen maku sulla itsellä jäi? No, metsäyhtiöiden tuloskausi oli aikaa odotettu. Tuossa kuunnelosilla Stora Enso ja UPM:n tulokset tuli edelleen ihan merkittävästi alas, kun taas Metsä Board pystyi parantamaan selkeästi suhteessa vertailukauteen. Ehkä selkein yllätys oli, että tuo loppuvuoden sellun hinnan nousu ei vielä näkynyt noissa metsäyhtiöiden numeroissa, mutta aikanaan se vaikutus sieltä tulee, kun markkino on edelleen kehittynyt suotuisasti. Paperiliiketoiminnassa on edelleen erittäin vaikeaa. Markkinatoiminta on hyvin hankala kysynnän ja hinnoittelun osalta. Mutta pakkaamisen arvoketjussa ja pakkauskartongeissa niin hyvä kysyntä on jatkunut, kapasiteetin käyttöasteet on korkealla ja niillä alueilla on tehty hyvää tai erittäin hyvää tulosta Stora Ensossa ja Metsä Boardissa. Näkymien osalta niin näkymät oli positiivisen suuntaiset, mutta yksikään yhtiö ei heille tyypillisen tapaan niin anna ohjeistusta koko vuodelle, vaan kommentit painottu tuohon lyhyen aikaväliin. Ennusten muutokset näin ulkomuistista sanoisin, että pieniä positiivisia tarkastuksia tuli tehtyä, mutta kyllähän metsäyhtiöltä on pitkään odotettu vuonna 2020 merkittävää tulosparannusta, eli ei mitenkään niin kuin, valtavia yllätyksiä kuitenkaan suhteessa siihen isoon kuvaan, mikä ennusteessa on tuloskauden aikana nähty. Jos ajatellaan näitä tuloskasvun ajureita tänä vuonna, niin jos selluhinta se on lähtenyt nopeaan nousuun ylöspäin, niin onko se sellu käytännössä se, joka tänä vuonna määrittää, mihinkä yhtiöt oikein pääsevät näin isossa kuvassa? No kyllähän se on yksi merkittävimpiä ajureita sieltä, että tämä hintakehitys varsinkin alkuvuodesta on ollut erittäin suotuisaa suomalaisten metsäyhtiöiden kannalta. Hinnat on nousseet jopa ennätysjyrkästi ja myöskin osin sen sellun hinnan nousun ansiosta ja yleisin kysyntätarjontadynamiikan takia, niin myöskin useiden pakkauskartonkien hinnat ovat nousseet, eli tavallaan se kustannusnousu, mikä kartonkin tuotantoon tulee, niin se siirtyy sitten asiakkaiden maksettavaksi korkeampina muidenkin tuotteiden hintoina. Eli sellun hinnalla on dynaamisia vaikutuksia tähän markkinaan. Toisaalta tällä hetkellä näyttää varsin hyvältä metsäyhtiöiden kannalta. Että hinnat on kääntynyt nousuun, kysyntä on monessa tuoteryhmässä hyvää. Ja mikä oli sinällään positiivista, että yksikään metsäyhtiö ei kustannusinflaatiota näin erityisen vakavana ongelmana toistaiseksi. Nähtäväksi tietysti jää, että tuleeko se vähän viiveillä sieltä. Yleensähän metsäyhtiöillä on ollut hankaluuksia silloin, kun kustannus on pyrkinyt nousemaan. Ja tässä nyt tiettyjä merkkejä on siitä, että kustannusinflaatio voisi olla kiinni, katsoa esimerkiksi energian hintaa. Niin, että metsäyhtiöiden hinnoittelukyky ei ole mitenkään niin kuin maailman paras tältä kantilta, jos kustannukset alkaa nousemaan. Historiallisesti ei ole ollut, varsinkaan siinä syklin myöhäisemmässä vaiheessa, että syklin alkuvaiheessa metsäyhtiöt yleensä on saanut hintoja kohtuullisen hyvin nostettua ja marginaalia parannettua, kun niin sanotut varastoefektit toimii yhtiöille suotuisaan suuntaan, että varastoja mieluummin täytetään kuin supistetaan. Kyllä. Sitten moni metsäyhtiö, UPM, kertoi nyt harkitsemansa uutta investointeja joko Kotkaan tai tuonne Rotterdamiin. Sitten Metsä Boardin suunnalta tuli myös investointiuutisia. Stora Ensoltakin odotetaan investointeja. Niin mitä ilmeisimmin metsäyhtiöt ovat tällä hetkellä investointimoodissa ja sitten se tulokset alkavat näkyä vasta sitten myöhemmin? Avaatko vähän näitä kulmia? Joo, näinhän se on, että kaikilla metsäyhtiöillä on merkittäviä investointiprojekteja joko käynnissä tai suunnitteilla. Ja niiden investointien hyötyjä sitten nähdään tuossa 2020-luvun puolivälin tienoilla, kun investoinnit on saatu ensinnäkin valmiiksi ja ajettua ylös. Isompina ehkä siltä voi tällä hetkellä nostaa
UPM:n Uruguayn sellutehtaan, niin sen Saksan biojalostaman, mitä valmistuu tuossa ensi vuonna. Ja sitten Metsäboardilla on osuus siitä Kemin sellutehtaasta, jonka osakkuusyhtiö Metsä Fibre rakentaa. Ja kartonkiliiketoimintaan on tehty investointeja. Stora Ensolla on Ruotsissa yksi suurempi investointiprojekti käynnissä, mitä, tai mitä suunnitellaan tässä toistaiseksi investointipäätöksessä. Sekä suhteellisen paljon kaikenlaista pienempää. Tämä kertoo tietysti siitä, että metsäsektorin näkymät isossa kuvassa on suotuisat. Ja etenkin sellun ja pakkauskartonkien valmistamiseen uskotaan ja sitä kautta investoidaan. Toki näissä liiketoiminnoissa on erittäin tärkeää myös pitää huolta kilpailukyvystään. Ja se vaatii sitä, että noihin tehtaisiin laitetaan jatkuvasti rahaa, että tehokkuudet pysyvät korkealla. Investoinnit tuovat sitten tavallaan NS-tasokorjauksia jossain vaiheessa liikevaihtoon ja tulokseen. Totta kai se absoluuttisen tuloksen tason kannalta, niin se suhdannetilanne on metsäyhtiöiden kannalta edelleenkin erittäin tärkeää. Eli se, minkä tasoista tulosta pystytään tekemään, niin riippuu suhteellisen paljon siitä, että miten taloudessa yleisesti menee. Sitten vielä viimeisessä kysymyksessä näihin osakkeiden arvostuksiin yleisluontoisesti. Tuntuu, että näissäkin metsäosakkeissa on aika paljon hyvää laitettu sisään, ja se toisaalta voi kertoa siitä, että odotetaan, että nämä yhtiöt toden totta pääsee sit myös nämä tulosodotukset lunastamaan, mutta millä silmin sä itse oikeastaan katselit metsäsektoria nyt? No jos katsotaan, että miten metsäyhtiöitä on hinnoiteltu aikaisemmin, niin kyllähän tuonne osakekursseihin on ladattu jo merkittävät odotukset siitä, että tuo vuosi 2020 tai 2019, riippuu vähän tapauksesta, niin oli se tuloksen pohja, ja lähivuosina kiihdytetään selvästi parempaan tuloskuntoon ensin näiden syklisten tekijöiden takia ja sitten pidemmällä aikavälillä niiden valmistuvien investointien. Kyllä mun mielestä edelleenkin se moni asia siinä viitekehyksessä, miten metsäyhtiöt on ennen hinnoiteltu, niin me pitää paikkansa, eli ihan täysin ei ole valmis sitä vanhoja periaatteita unohtamaan, joskin nämä nollakorot, tai kun korot on naulattu nolliin nähtäväksi olevaksi tulevaisuudeksi, niin muuttaa sitä viitekehystä siihen suuntaan, että me yhdekin hyväksytään korkeampia kertoimia, mutta missään tapauksessa halpana en pidä tuota koko sektoria tällä hetkellä ainakaan Helsingin pörssistä. Tuolta maailmalta, jos katsoo, niin on vielä mahdollista löytää huokeammin hinnoiteltua metsäyhtiöitä, mutta suomalaisissa on kyllä hinnoiteltu aika selvää tuloskasvua osakkeisiin sisään tai vaihtoehtoisesti pitkään nollissa pysyvää korkotasoa. Voiko sanoa, että onko suomalaiset yhtiöt hinnoiteltu verrokkien yläpuolella, ikään kuin preemiolla vai suurin piirtein samalle tasolle? No tietysti siellä on ihan älyttömästi hajontaa verrokkiyhtiöiden kesken, mutta kyllä tällä hetkellä niin noihin verrokkiryhmiin, mitä itse sovellan sekä UPM:lle, Stora Ensolle että Metsäboardille, niin kaikki taitaa tällä hetkellä olla mieluummin preemion puolella kuin alennuksella. Kyllä. Kiitos hei Antti näistä kommenteista, lopetellaan tähän ja pahoitellaan, meillä vähän sen tuntui ääni tuossa katoava videolla välillä, niin pahoittelut siitä videon katsojille. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää viikon jatkoa, muistakaa lukea analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.